18. päivää joulukuuta 2023 ja tervetuloa 18. Videopukin joulukalenteriin. Tämä on kalenteri, jossa todellakin unboksataan vähän luukkuja tästä Jyrin, katsoja nimeltä Jyrin lahjoittamasta superlaatikosta, jossa on siis 24 erilaista jouluvideoa sitten pakattuna joulukääreisiin siitä. Oi, tää on ollut mahtavaa. Viime jaksossa tuli Robert the Exterminator Ginty, Musta leijona, Three Kinds of Heat, ja tää on kyllä tämmönen toimintakaratekuva sitten, mikä ei oo pukkuja, ei oo todellakaan vielä, en ole nähnyt sitä, mutta nyt katsotaan sitten, mitäpä meillä mahtaa olla luukussa numero 18, ja koosta voidaan päätellä, että kyseessähän on isokoppainen VHS, samoin kuin painosta sitten, ja nyt täytyy kyllä sanoa, että onpa siisti kyllä tämmönen, onpa siisti punainen kääre tässä. Harmittaa oikein availla näitä oikein, koska Jyri on varmasti nähnyt paljon vaivaa näihin. Mä en todellakaan, mulla ei kärsivällisyys riittäisi näin paljon niin kuin pakata erilaisia VHS:ia, koska niin menis vaan hermo. Mutta tästä boksista löytyy, oi, Upseerin kosto, Michael Paré, tässä on sitten. Michael Paré, Tauny Kitaen, Craig se Rumarin elokuvassa Instant Justike, kyllä. Ei ollutkaan isokoppainen, vaikka tuossa vähän niin puhuin. Se tuntui isokoppaisen, mutta eipä ollutkaan. Mutta Upseerin kosto, tässä on muuten leffa, joka multa löytyy kyllä hyllystäkin, kyllä. Mennäänpä hakemaan se tähän vertailun vuoksi sitten, kyllä. Joo, tämmönen löytyy ennesteen tämmönen Upseerin kosto, kyllä tämmönen Warner Brosin, mikä tää tämmönen taivaskuvioinen, taivastaustainen, isokoppainen. Ja mun täytyy sanoa, että siis tätäkään en oo koskaan kattonut, vaikka tää kyllä on semmonen, mikä lähtökohtaisesti kyllä kiinnostaa, että toimintaelokuvaltahan tää näyttäjä Michael Paré, mikä näyttelee esimerkiksi Streets of Fireissa sitten muistaakseni, niin sehän on kovan luokan näyttelijä, on paljon ollut näissä tämmösiä action-filmeissä. Kansikuva tietysti on ihan pelkkää rautaa, kyllä. Luetaanpa takakansi sitten, mistä tää kertoo? Scott Youngblood on merijalkaväen ylpeys. Huippuunsa harjoitettu kersantti on yhtä hengenvaarallinen kuin aseensa. Kun Scottin sisar joutuu huumekauppioiden uhriksi, ei veli epäröi. Youngblood ei halua tahdata merijalkaväen kunniaa omalla toiminnallaan, joten hän eroaa palveluksesta. Mutta taidot ovat tallella. Streets of Fire, niinhän mä sanon. Tähti Michael Paré esittää pääosaa tässä elokuvassa, joka kertoo oikeudesta, rohkeudesta ja kostosta. No niin, nyt sieltä katsojat, jotka on nähnyt tänne elokuvan, niin kertokaa sen kommentteihin, että onko tää semmonen, mikä videopukin kannattaa ehdottomasti katsella, kyllä. Ja koittakaa kannustaa mua, että mä vihdoinkin saisin tämän katseltua, kyllä. Kyllä tää on siistin pitää, tää isokoppainen, koska ensinnäkin tässä näkyy vaan osittain tässä pienikoppasessa tästä maalauksesta tää, mutta tässä ilmeisesti näkyy kokonaan toi alkuperäinen maalaus sitten, niin että tääkin pistetään sitten johonkin arpajaispalkinnoksi sitten, kyllä, että tämä oli tämmönen tällä kertaa, ja tässä on tommonen, oho, mitäs tää nyt pätkäs tossa, niin tämmönen Sokoksen K-Sokos 44, onks tää ollut jossain, mitä Sokos, kun K-Kesoil, mitä sä tänään luki häiri, K-Kesoil, niin onkohan tää jossain Kesoililla ollut vuokraassa, vaikka tämähän on selvästi myyntikasetti, kyllä, että niinku En tajua kyllä. Onko täällä sisällä sitten myyntikasetti kyllä? No, en mä tiedä. Siis kyllä tää mä luulisin varmaan, että tää on ollut Kesoilla vuokralla sitten, koska niin miksi ne muuten olisi tommonen tarra sitten? Mene ja tiedä. Mutta tämmönen filmi tällä kertaa. Kiitoksia, että jaksoit katsella siitä kyllä. Että minä kiitän aina kun siellä jaksetaan katsella. Ja nyt sitten vietään oikein hyvää loppupäivää ja kiitoksia kaikille katsojille ja tilaajille ja Jyrille, joka on lahjoittanut nämä boksit sitten. Ai, se on moro, oi, oi.